kansalaiset. Kampanjani on nyt avattu yläilmoissakin. Matkallani Strasbourgiin tammikuun täysistuntoon yllätyin, kun Air Francein pilotti vinkkasi minut yllättäen puheilleen. Kummastelin, että mitä asiaa herra lentokapteenilla voisi olla tavalliselle maan matoselle. Mutta kapteeni kertoikin terveiset entiseltä lentoemäntä kollegaltaan, joka taas kuuluu minun tukioihini. Lentäjä itsekin kannusti lämpimästi minua, suomalaismeppiä, vaalityössäni. Korkeamman siunausta konkreettisesti yläilmoista. Näin pieni on Eurooppa. Myös täällä maan päällä eurovaalivalmistelut kiihtyvät. Näinä päivinä avataan vaalisivuni www.mitrorepo.eu. Sieltä löydät kaiken kampanjaani koskevan tiedon. Vaaliteemani, missä olen tavattavissa, tuoreimmat kuulumiseni sekä paljon, paljon muuta. Olet lämpimästi tervetullut osallistumaan vaalityöhöni. Yhteystiedot löydät myös vaalisivultani. Mitro Repo, maltillinen suomalainen linja Euroopassa.